Marraskuun arkiaamu, sataa räntää, lähtisitkö lenkille? Todennäköisesti et, mutta koiranomistajapa lähtee, ja sillä on merkitystä. Tuore yhdysvaltalaistutkimus toteaa, että psu.nkb.nlm.nih.gov.med 27002004, että vanhukset, jotka omistivat koiran, liikkuivat enemmän, kävivät vähemmän lääkärissä ja olivat toimintakykyisempiä kuin ne ikääntyvät, joilla koiraa ei ollut. Erityisesti koirien, mutta myös kissojen omistuksella on havaittu öhtötpsirk.ahajournals.org content circulationa hajarly 20130509 sir.0b01313182920101.full.pdfolle vaan myös merkittävä vaikutus sydän- ja verisuonitautien ennaltaehkäisyssä. Brittitutkijat öhtopsykmpsykiatry.biomedcentral.com artikles 10.1186S1288801611113 taas havaitsivat pitkäaikaishoitoa vaativien mielenterveyspotilaiden hyötyvän suuresti lemmikkieläimistä. Lemmikkieläimet lievittivät oireita ja aktivoivat potilaita yksittäisistä hoitomuodoista. Potilaat itse arvioivat lemmikkieläimet kaikkein tärkeimmäksi. Australialaistutkimus.pu.science.direct.com science artikkeli 25.2352.17317300344 puolestaan toteaa lemmikkien, erityisesti koirien lisäävän sosiaalisuutta. Hiljattain julkaistussa tutkimuksessa tantfonlinep.com.jabs 10.1086087926.2016.115.2721 yhdysvaltalaistutkijat selvittivät lemmikkieläimen omistamisen ja elämänlaadun ja onnellisuuden yhteyttä. Lähes 300 ihmisen tutkimus osoitti selvästi, että ne ihmiset, jotka omistivat lemmikin, olivat selvästi tyytyväisempiä elämäänsä kuin ne, joilla lemmikkiä ei ollut. Koska yleisimmät lemmikit ovat koira ja kissa, pystyttiin tutkimuksessa myös vertailemaan kissa- ja koira-ihmisten eroja. Selvisi, että koiranomistajien hyvinvointi oli useammalla mittarilla parempi kuin kissanomistajien. Myös persoonallisuudessa havaittiin eroja. Koiranomistajat olivat muun muassa ulospäin suuntautuneempia ja vähemmän neuroottisia kuin kissanomistajat. Kun tiedämme, mikä meitä vaivaa ja mitä kansantautien hoitaminen maksaa, olisiko aika kokeilla laajemminkin koiria kansanterveytemme apuna? Nimittäin kaikkein kalleimpien öhtötpsu.ju.fiit julkaisut tekes -2 kalleimmat suomalaiset kansantautien, sydän- ja verisuonitautien, tuki- ja liikuntaelimien sairauksien, mielenterveyden ongelmien ja tyypin 2 diabeteksen ennaltaehkäisyyn, koira olisi mitä parhain apuri. Viimeiset suomalaiset kaupungit Helsinki ja Tampere luopuivat koiraverosta viime viikolla ht.psu.hs.fi kaupunkiart 20000054512.html suunta on oikea. Kun mietimme koirien tuomia hyötyjä niiden omistajilleen, niin koiraveron sijaan sen ostamisen ja miksei ylläpidonkin pitäisikin olla verotuksessa vähennettäviä kuluja. Samalla tuettaisiin niiden vähävaraisten henkilöiden hyvinvointia, yksineläjät, ikääntyvät, lapsiperheet, jotka koirasta eniten hyötyisivät. Kirjoittaja on tekniikan tohtori ja digitaalisten hyvinvointipalvelujen konsultti.